Pohjoisessa Keski-Suomessa keksittiin, että toimintaseikkailut ovat oivallinen keino kertoa nuorille maaseudun kehittämisestä. Amazing Lande-hankkeen aikana järjestettiin 6 2-päiväistä seikkailua paikallisten nuorten kanssa. Jokainen seikkailu liittyy jollain tavalla LEADER-toimintaan. Lisäksi järjestettiin 7 kaikille avointa tapahtumaa. Nuoret pääsivät myös tutustumaan erilaisiin LEADER-kohteisiin ja opintomatkalle Tarttoon. Hankkeen myötä nuoret tutustuivat toisiinsa yli kuntarajojen ja he tietävät nyt, mitä on LEADER-rahoitus. Mikä tärkeintä, he osaavat järjestää hyviä tapahtumia ikiomista ideoista aivan omin voimin. Hankkeen toteuttaja Saarijärven kaupunki, rahoittaja Maaseudun kehittämisyhdistys Viisari ry.